250. Nyppy vasen laita täys 100. Nyppy keskel 7. Lyhyt oikee K helppo. Lyhyt oikee K helppo. 150. Vasen eri 6. Vasen eri yli 7. Eri yli 7. Pikkunyppy täys 5. Pikkunyppy täys 120. Oikee nopee silmille. Silmille oikee nopee 4. Risteys vasen hidas. Ja pitkä oikee täys miinus. Heti lyhyt vasen täys 3. Oikee täys yli 4. Nyt oikee laita 2 vasen nopee helppo. 6. Vasen täys jatkaa, vasen täys miinus pidä. 4 oikee nopee tiukka yli. Ja pitkä vasen täys miinus. 200. Pikku nyppy ja oikee täys yli ja nyppy ja lyhyt vasen täys 5. Pitkä oikee täys yli 2.7. Pikku nyppy oikee laita 3. Pitkä vasen eri yli. Pitkä vasen eri yli 350. Suoraan pääs lyhyt vasen täys miinus, rytky 151. Oikee eri helppo, yli 6, vasen täys. Vasen täys 220. Nyppy täys 150. Pitkä oikee täys, lopussa yli 220. Nyppy oikee laita 4, lyhyt vasen täys miinus, mene 5. Nyppy 5. Pitkä oikee täys, lopussa yli kirraa vähän, älä 150. Lyhyt vasen täys miinus. Ja nyppy kesken 5. Huomio, lyhyt vasen eri yli 3, risteys vasen hidas. 3. Oikee eri. Helppo yli 101. Oikee täys 100. Lyhyt vasen täys 8. Lyhyt oikee täys 120. Oikee täys 5 kivet uralla. Oikee täys yli 250. Maali. Lyhyt vasen täys 200.